No pistetään nää kadulle. Pistetään nää kadulle vähän ja hattu kiertämään, niin saadaan reissuja. Kadulle! Isi saa huusoa. Koska mulla ei ole paljon rahaa. Hyvä tytöt. Niin, totta kai. Lantiojuttu. Se Samihan on kans nykyään uskomattoman taitava. Se pääs muuten Mäkelärinteen lukioon nyt. Se on tanssi. Oikeesti. Koska ei sinne pääse. Siinä oli 2 tanssia. Paljon siinä on keskiarvoa? Sitä mä no, mutta ei siihen parempi, eli siis oikeesti sitä arvostaa hirveesti niitä urheilullisia talouksia, koska 86 saa huippukyllä mutta kuitenkin sitten täällä on kova tanssi, siellä on nykyään, me oltais jättä vapaamassa kyllä. Mut niin kuin mä sanoin sulle, niin yksilölaji. Siis joukkuelaji, sä et pääse ikinä sinne, että sä on niinku Suomen vitonen. Niin, se tanssi varmaan vähän auttoi tavallaan. Nimenomaan. Silloin pääs... Lätkässä. Hei Emil, sun hattu on nyt tuolla lakulla. Ei se mitään. Ei kun läkillä. Erkki! Läki! Se ajatteli laittaa itse sen päähän. Hyvä Ellen! Joo. Hyvä. No niin, tulee lantioliikettä jo ja oi kaikkea showta. Ellen! Yes! Yeah. Me ei tarvita mitään diskoa siellä iltaisin Kreikassa. Pannaan Ei. vaan Michaelit soimaan. Ja... Otetaan se boosteri mukaan, se oli oikeesti ihan sairaan hyvä se, minkä mä ostin Lassille. Mä yritin laittaa sitä tähän, mutta mä katsoin, että siellä ei johtoa. On siinä, mä annoin sen Lassille. Ai jaa, no se. Hyvä tytöt. Hyvä tyttö! Ja Emil! Emil! Hyvä! Seuraava tunti mennään sit näin. On aikamoisia blondeja kaikki. Tuossa on Kati. On. Hienosti. Hyvä Ellen. Kati pikku. Nyt Emil vähän lantiopeliä. Tai toi Teemu on tullut sieltä. Tuomas ja Antto. Siinä on Siinä on Tiina. Mut onhan se Kati semmonen linnunluinen. No on, se on aivan niin. No, on se. Se on ihan niinku Anja Snellman, se oli semmonen Se on linnunluinen. semmonen niinku linnunluinen. Paitsi että se on metrin pidempi kuin Anja Snellman. Se on se pikkusen nuorekkaan. No joo. Ja oikeesti se on metrin pidempi. Se oli sellainen pääsilmäobjekti, mitä otettiin lähellä. No Iina, se on kyllä semmoinen oikeesti niinku... Mallin alku. Oli sitä kysyttykin jo. Antti oli pisseen. Lauri. Noin miesten kuvat sen. Delete. Oliko se nyt se Juha, eiku mikä se oli se niiden iso? Juha, Niin, joo. Juha. Eikö se oli se, joo todellakin, siis se painaa 86 kiloa ja se on... Juuso. Juuso, niin. Juuso. 86 kiloa ja se on 16 V ja se on metri 80. Syö vissiin aika kovasti. Okei. Ja silloin oli niinku lihakset. Se on pelkkä lihasta. Okei. Ja 86 kiloa. Ja sit se oli aamulla, se tuli 11 aikaa. Jäikö se eilen mitään? Se on hirveä puuho vastaan. Tässä on. Se oikein